Okei, aloitetaan lehdistötilaisuus. Kataj Basket, Korri Haita, Kataj voittaa 88-77. Ensimmäinen puolikas meni Katajalle roivilla pisteillä, mutta toisella puolikkaalla sitten Korri Haita nousi mukaan peliin. Marius, yli sitten hyvä heitto toisella puolikkaalla, mutta etumatka oli Katajalla vähän liikaa tuo ensimmäisen puolikkaan jälkeen. Kommentit matsista. Joo, eka puoliaikaisen aika pitkälti mentiin sille, että puolustettiin hetkittäin pari puolustusta hyvin, jonka jälkeen me taas unohdettiin meidän miehet, unohdettiin ketä heittää, ketä ei. Me oli palloskelmissa paljon vaikeuksia, me tiputtiin liian alas, ei ollut tarpeeksi lähellä palloa, niin ei päästy nansuuttereista ali sillä tavalla kuin olisi pitänyt. Ja väärät pelät sai siinä eka puolella heittoa. Sitten hyökkäyspäässä taas, niin tuntui, että aina kun koulattiin joku vähän out the box peli, niin meillä ei ollut mitään hajua, miten se juostaa. Mä tuntuu, että ollaan just juostunut 5-0 vastaan. Ja se on aina vähän vaikea, kun joudutaan hyökkäyksen kesken muutamaa, mihin jengi pitää mennä. Ja siinä meidän pitää parantaa. Se tappaa sen rytmin ja pallo pysähtyy. Ja silloin hyökkäyksessä ei aina mitään järkeä. Tokalle puolelle me leikattiin vähän kuvioita, mitä me juostaa, ja juostiin vähän simppelempiä kuvioita. Jonka jälkeen me pystyttiin eksekyyttämään niitä vähän paremmin. Ei tarvinnut miettiä joka kerta, että mihin mennään ja millä vauhdilla. Sen jälkeen saatiin sellainen flow. Kyllä me heittiin toka puolella hyvin. Ja totta kai se oli syy, kun tultiin takaisin. Me myös puolustettiin aika paljon paremmin. Noustiin vähän pallostriinissa ylemmäs. Soft hedge oli aika ylhäällä ja oltiin vähän lähempää pallollista. Ja sillä me saatiin ne vähän enemmän vaikeuksia. Ja hyvin tupattiin myös päätyä. Mutta joo, joka tapauksessa mun mielestä aika makea. Makea taistelu. Joensuus ei ole pelaa. Jos me tullaan, oliko se 26 puolella, jos me tullaan sen jälkeen 11 pisteeseen, niin mun mielestä se on ihan hyvin. Että me annettiin joku pieni prosentuaalinen mahdollisuus voittaa meille ja se riittää täällä näin mun mielestä. Okei, teillä on ollut ihan piirteitä esityksiä tässä vuoden alkuun ja muun muassa vierasvoitto Nokialta, joka ei ole ikinä kenellekään helppo. Millä fiiliksellä loppukautta kohden? Joo, meillä on hyvä voitto Lappuasta ja hyvä voitto Nokiasta. Nokia ei tosiaan helppo paikka pelaa. Huonoin muisto on sieltä Katajan painosta. Mutta joo, siis pari tärkeitä voittoja ja sitten pari taas ihan pohjanoteeraista. Mutta ei sillä ole mitään väliä, millä tavalla se häviää. Jos häviää, siitä ei saa pisteitä. Ja nyt me ollaan ottu pari tärkeitä voittoa. Ja tämä ei onneksi oltu sellainen matsi, mikä oli budjetoitu voitettavaksi. Että sinänsä tästä ei pidä pistää päätä alas, vaan mun mielestä päät ylös ja seuraava matsiin. Nyt meillä on pari matsia edessä, yksi matsi ainakin edessä, joka on meillä oikeasti realistisesti mahdollista voittaa, niin keskittyminen siihen. Kysymyksiä Marjukselle. Kiitos Make. Hyvää kotimatkaa. Damien, hard start for you for the game, but then you came back pretty nice and started to fight against Katajan. Comments from the game. Hard start. Very, very hard start. I mean, I don't know where to start. Our first half was pretty bad. This is always a tough place to play, coming in here. And Katia is a very good team, and well coached. They just came off a big win, so I knew they'd come out and try to bury us early. But I was hoping that we would kind of like bounce back in that first half. We got down a lot, and then the second half we came out and played how we've been playing as of late, but the injuries are taking their toll also for us. But 50-50, we played, first half was very, very bad, second half was very, very good. But you can't take anything away from Katia and what they did tonight. Any questions for Damien? Thank you, and safe journey back home. Thank you. No niin, ja sitten jatketaan Katajan miesten kanssa. Onneksi olkoon voitosta ensinnäkin. Hyvä aloituspeli, ei sitten ihan ehkä niin hyvä tuo jälkimmäinen puolikas, ja päästettiin korrihait siihen mukaan. Kommentit matsista, Matias Ojala. Kiitoksia ensinnäkin, ja eka puoli aika, niin pelattiin mun mielestä hyvää palloa. Melkein joku puolikas, että semmoista ilosta, ja jaettiin palloa hyvin, ja saatiin onnistumisia ja
ja puolustuksessa oli hyvä intensiteetti. Sillä saatiin hyvin ero kasvatettua ja sitten toka puoli aika, niin sanoisin, että me pelattiin ihan ok, mutta korihait pelasi sitten taas hyvin. Et ne heitti tosi kovia heittoja siihen ja sai fiiliksen päälle, niin sitten se auttoi niitä ja tuli takaisin mukaan peliin, mutta onneksi saatiin voitettua. Kysymyksiä Matulle. Kiitos. Kiitos. Ja hyvät viikonloput. Juppe, onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Tällä viikolla toinen voitto toisesta pelistä ja kolmetta matsista. No joo, tämä on itse asiassa, niin kuin Matu sanoi, eka puolella oli tosi hyvä, että me opittiin siitä, mitä muutaman kerran käynyt hyvän eurovoiton jälkeen, että ei ollut peli alussa valmiina pelaamaan, ja tänään me kyllä se naisti jo ennen peli tuolla kopissa, tänään me oltiin, ja jo ensimmäinen puolella oli tosi hyvä, että me puolustettiin kurjalaisesti ja hyökkäyksessä pallo liikkuu, ja se oli tosi ilosta peli, ja sit siinä käy niin kuin aika usein käy, vaikka mitä puhutaan ja sanotaan, niin sitten se lässähtää, kun ero on 25 pinnaa ja kolmannen jakson alkuun saatiin vielä ihan vapaita heittoa eikä saatu sisään. Ja sitten korihait alkoi pistämään palloa sisään ja sai siitä energiaa ja efforttia, niin me ei enää päässyt siihen samaan intensiteettiin kiinni. Mutta ja sitten hyökkäyspäässä meni vähän puskemiseksi, menetettiin palloja siinä. Mutta kokonaisuutena niin eka puolella erinomainen ja siinä oli paljon niitä hyviä asioita, varsinkin puolustuspäässä, mitä meillä on nyt viimeisen viikon aikaa oikeastaan ollut. Että siitä tosi tyytyväinen ja nyt on iloinen siitä, että meillä on 2 päivää vapaata tekee noille pojillekin. Ihan hyvä. Kysymyksiä Jupelle. Kiitos. Hyvää viikonloppua. Kiitos.